Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tässä videon aiheessa siis valmistaudutaan rapeen, siis RP-tunnille ja tunnin idealla niin vanhanaikainen teema. Ja mä lopetan tanssimisen. Ja joo, tää näyttää hauskalta, kun vaikka mennään tästä tälleen. Tää näytti hauskalle. Ja joo, tässä kävi Bera. Eikö? Oppilainen. Tää siis vanhan kovin. Yhden toisen kovin. Ja sen mähtyneisen. Se on kiva tyyppi. Mutta mennäänpäs valmistautumaan. Siis se on vanhaa aikaisteemalla. Ja mä nyt se vasta alkaa 3. Mutta miksipä en valmistautuisi nyt? Ja mä ajattelin, että mä en ota toi jollekin viltiä, koska toi on ehkä vähän tommonen. Ja mä ajattelin, että mä voisin ottaa pason tähän vaellukselle. Joo. Mä laitan siis sille hepalle valmiiksi ne varusteet. Sitten reppuun ne. Niin, joo. Ja mä voin tyhjentää mun tää reppu. Eli tyhjennetään tää kokonaan. Joo. Ja se on semmoinen, ei nyt siivota, mutta mä vähän järjestelen tätä mun koitalle. Mä en tiedä mistä on. Miksi tuolla on jousuja? Mutta laitetaanpa tuo tuonne. Eli vanhaa aikaisteemalla, eli joku semmonen, että se olisi ennen aikaan. Ja tänne pöksyihinkin. Niin kun mä saan tyhjän repun, niin mä laitan sitten ne muut sitten myös tänne. Ja tässä nyt ei ole mitään siisteysjärjestystä. Nyt on täällä ja tonne. Ja sitten hepalla täältä kaikki. Mäpä siis siivoon tämän varsinaisesti tälleen siistimmäksi tämän kaappini, että täältä löytäisi kaikki vähän järkevämmin. Siis mä puhelimella. Niin tänään loppuviikosta ei saa tulla videoita. Kun seuraavalla viikolla ei saa tulla videoita. Kun mä lähden siis Englantiin koiranäyttelyyn. Ei tule videoita. Varmasti sieltä Englannista. Koska varmaan seletteen ei riitä kuvata siellä. Joo. Jos viitsi tasarivillä toi, paitsi täällä oli vielä yksi huopa. Laitetaan se tänne. Aika paljon huopia. Ja sitten laitetaan tännekin. Kaikki. Ja otetaan ihmisen pupuja tänne. Ja mä oon unohtanut laittaa tänne yhden pois. Otettiin pönttö. Mä oon koko tallisemmalla kun tässä on aikaa. Tällä siis kun edelleen tykkään, että mun kaapissa olisi siistiä. Ja tykkään, että mun tallis olisi siistimpää. Niin
Niin otetaan tuolta. Mä en nyt aio piirtää. Ja mä en tiedä miksi nää kaikki erot. Tää näin. No mä tuon vähän jäykkäämpän. No tätä mä tiedän. Nyt on tässä aika nopea. Mahdollista, kun täällä kuuluu tää ääni. Noin. Ja nyt ajattelin siivota. Tää on mun koko tarvii. Otetaan täältä kraamilla myös nämä varusteet pois. Niin saadaan siivottua nyt sitten. Kunnolla tää mun kotitalli. Tää on siisti. Hyvis. Joo. Mä tiedän, että yksi on. Mä en jaksa. Tää nyt on ihan paskasiista tuossa, koska se on siellä vanhanaikais teemavaellukselle lähdössä, niin siellä on tuollapa siistä. Ja täältä. Taas sinultakin. Pois ja nykyään siis mun kaikki läpälä ja kaikki hepot ei oo kootettu yksistä innokkeista hepoista. Mä voisin ottaa ton jo siellä vanhassa aikaisella leiryksellä, mutta en halua. Mä voin kyllä sitä kouluttaa joku vertaus. Mutta sitten mä vähemmän kouluan, koska mä en tykkää. Ja mä teen näin. Ja otan tänne. Otan sieltä. Missä on tää pasu? Mä tykkään pasuista niin. Nyt siihen. Ja. Mä keksin ton idean jostain vaan. Tänne lopuriltakin nyt, että varuste pois, vaikka täällä yleensä saisi jotain turvallisuutta, koska tää on mun jämpipori, niin no sitten täältä pelleltä. Siis aika kysyä, miksi on tämmönen asustus. Siis täällä on tän takia tämmönen asustus eilisestä tapahtumasta. Niin tämäkin näyttää vähän nyt tälle. Noin. Kaikki hepot on. Mä teen selkää ja teen näin. Nyt äiti kaikki ovat kiinni, niin se häiritse mua. Ja oli sattusi. Sitten voidaan sieltä nää kaikki rengenkit. Eikä voidaan laittaa valkoiset. Tuohon tuli ensipäin. Ja sitten jotain random. Kato kukka tässä vielä. Kiitoksu. Sitten tulee heposen se laukko myös valkoiset. Tänne. Sä menet siihen ja sä sinä. Sitten tänne tulee pintereitä.
Noin. Parit kappaleet. Kuopiakin tuli lisää. Joo. Hyvä. Noin. Sitten tänne nämä. Täydellistä. Mulla on siis siivottu tää koko tän. Nyt mä voin laittaa tänne nämä ns. Tärkeimmät tavarat. Eli nämä. Tämä. Nää tarvitaan tehoihin. Niin. Näitä. Otan näitä tänne, niin mä voin käyttää noita tehoissa. Ja mukaan se voi jäädä tänne. Missä on switchet? Mitkä on switchet nämä on? Okei. Sitten voin alkaa kokoamaan tähän päälle sitä meidän vanhanaikaista lehtiä. Katsotaan tuota huopia. Tää olisi ihan kiva, mutta mä en saa ehkä hahmosta. Ja voidaan aloittaa hatuista. Niin tuohon aika vastaa vanhanaikaista elämää. Keppoito. Ihan makee. Tää ehkä vähän vanhan ja kuohtaran näköinen. Katsotaan. Onks tää yhtään vanha ja kuohtaran näköinen? No on. Katsotaan sitä jotenkin kivempaakin. Tää on ihan aika vanhan näköinen jo. Tämä. Tyynkö ehkä vähän liian hyvä. Nyt ehkä laitan tän tai tän tai sen. Eli tää vaan. Tämä. Tää on hyvä. Sitten pöksyistä. Tiedän semmoset. Mä ehkä ottaa semmoset yhdet tietyt pöksyt. Niin nää. No niin nämä. Mut mä haluan ottaa tähän paitaan. Ja saada paita. Mistä mä vähän säätis. Mä en näe tätä vihreätä paitaa, se on aivan ihana. Mä haluan, että se paita kuitenkin mätsää siihen. Se voi nyt olla tämä. Tää on ihan hyvä.
Ja asunto ei oo hirveen. Varmaan ei oo maailman hienoin, mitä multa on saatu. Olettu nähdä. Sitten tämmöiset. Ja tää näyttäisi jollakin erakolle, mutta ei ole erakko. Mä kai tulee sellaiseen, mutta nyt mä luovun niistä. Ja saaks mä suoraan niitä ilman? No toi ei mun osata. Tietysti jotain vihreitä. Mä katson jotain mielenkiintoista ei tääkin on ihan passeli. Tää mikä mulla nyt on, niin laitetaan toi tuonne. Olisi tämä. Nää kaikki. 3 on jo vaihtoehtoja. No ei tää. Eikä tää. Ei, joo, ei. Ei mitään täältä. On siis näistä 3 joku. Mikä vaan sopii tähän. Ehkä tää musta on kuitenkin kaikki semmoinen hillityin. Suitset olisi annettu tämmöset tai tämmöset. Ja tän sopisi ihan seuraavammin tää. Tämä perunasatula. Mä haluan ehkä tänne. Mä haluan no nämä tähän, joo. Hyvä. Nää on ihan hirveet. Onko täällä mun hiipaleita? Söpöt. Vuoset. Kun on tää hirveen. Tää on nyt tommonen. Koko vihreämpi. Tää on vähän karsea. Joo. Ja täällä loppu lemmikistä. Mä voisin laittaa ton koiran. Mutta mä laitan tämän. Miten mun saa sitä päin? Mun nopeus on 15 vaikka. Tää on aivan ihana. Oh. Se on ehkä vähän jopa rumaa. Kummiasu. Mä en löytänyt parempaa. Mulla saa nyt antaa, mitä antaa anteeksi. Jeppa. Mä kyllä menen toivon toisen aikaa, kun mä lähden tekemään tehtäviä. Tän leipit. Örkki. Mä kuule käskytän sut sinne. Heippa. En ihan, mutta örkki. Joo, tää on tämmönen puumiasu. Tässä on tämmönen ihan pizza. On söpö. Hoitaan tämä. Ja siis ihanaa, kun ette katsoa. Ja mä oon vähän näköinen. Ja joo.
Vielä mennä johonkin. Lopetetaan video. Hankkia candy. Ei tämä kunnon vanhan ajan röperasu. Kunnon vanhan ajan röperasu. Just niin. Tämmönen täällä on. Mä menen esittämään johonkin järvään paikkaan. Eli tässä nyt on tää mun tosi astetiikkainen asu. Ja miksi täällä on tämmönen veden ääni? En tykkää. No, tässä tää on tosi hieno astetiikkainen asu. Tää nyt ei oo, tää on ihan hirveä varmaan. Mutta no. Ja tässä nyt jotenkin on vähän hupsutella. Tää paita nyt on ihan sieltä ja tää hattu. Ja nää. Tai se on söpöä, jos sulla olisi johonkin yhdistettyä pinkkiä herukkeeseen. Mut siis ei, vihreätä. Ja tämmöstä siinä. Hippa, tää on ihan söpöä tää hippa. Poverin mä tykkään aina. Toi hippa on kyllä ihan siirrettävä. Tää hahmo on vähän mötökkivämpi. Mutta mitä tässä nyt ottaa muistapaa mun hienosta vaelluksessa. No, ja toisaalta on siis tommonen, koska toi on tosi kulunut, niin kuin näette. Täällä on kuuman jälkeä, niin se on hyvän näköinen. Sitten tohon meidän asuun. Mutta joo, kiitos kun sä katsoit tämän videon. Ja seuraavan videon sitten